kaikkea parasta. Radio Suomi Pop. Kun tulit studioon, niin sanoit, että aikamoista rumpaa on ollut just tämän huomisen julkaisun takia ja ei ole hirveästi tarvinnut miettiä, että mitä tekisi. Eikä nyt ilmeisesti lomaakaan ole tiedossa, kun lähdette rundille sitten. Joo, ei. Juuri. Sitten tässähän kävi silleen, että tämä on ensimmäinen talvi, olisiko 15 vuoteen, kun mä oon ollut koko talven niin kuin Suomessa. Et mulla on aina ollut se vähintään 3 viikkoa breikkiä, että pääsee Intiaan. Mulla on siellä toinen kämppä. Ja nytkin mulla oli, mä täytin 40 elokuussa. Ja siis ystävät ja tutut ja family osti mulle lahjan Intiaan ja joogakurssin. Ja mä sitten menin buukkaamaan sen tuossa niin kuin hyvin optimistisesti tuossa syksyllä, että tammikuun 11 mä lähden ja mulla oli niin kuin. Ja sitten se meni se ohi se, että en mä sitten ikinä kerennyt siihen koneeseen, että mun synttärilahja tavallaan meni nyt harakoille, mutta kyllä mä sinne vielä meen ja pääset vielä. Niin, pääsen vielä. Jossain haastattelussa sanoit, että johtuen siitä, että nyt on ollut paljon hässäkkää ja vähän kiirekin tämän levyn kanssa, niin on veljessuhteetkin ollut koetuksella. Oliko tämä rankka prosessi tehdä? Ei oikeastaan veljessuhteet ei ollut koetuksella, vaan me ollaan oltu niin kuin kaikki vaan tosi väsyneitä. Me tehtiin niin järjetön määrä duunia tämän levyn kanssa ja sitten kun me päädyttiin sellaiseen ratkaisuun, että me tehdään kaikki itse tyyppisesti, eli äänitettiin ja säädettiin ihan kaikki tähän levyyn liittyen itse, niin se sitten aiheutti sellaista pientä uupumusta. Tuossa niin kuin joulun tien alla, että nyt alkaa kyllä olemaan paukut ihan loppuun. Ja levy ei vieläkään ollut valmis. Ja sitten meillä oli just ennen uutta vuotta tämmöinen uuden vuoden keikka, jossa sitten vähän purkaantui niitä väsymysoireita. No se purkaantui silleen, että kiperoita hajosi ja mikki lensi mua suuhun ja pari tikkiä tuli suupieleen. Ja se oli semmoinen vaan väsymysreaktio. Okei. Okay.